Oikein hyvää huomenta. Missähän meillä olisi nyt sitten... Me tarvittais kyllä tänne lisää herkkua. Herkkuja ruokapöytään. Mulla on nauhoitus päällä. Hei, mulla on nyt mä teen video. Huomenta, mussukka. Mistä me löydetään nyt? Mistä me löydetään lisää pulloja? No, et viittis tuua sitä tänne. Täytetään. Pitäis kävellä tänne ylös? Joo, täytetään lasimme. Saaks mä tulla kans suihkuun? Saaks mä kans tulla suihkuun? Mä tuun kans suihkuun. Onneksi tämä on näin hidas. Sieltä sitä herkkua tulee. Mistähän mä löytäisin nyt yksi pullo? Mistähän ihan oikeasti löytyisi yksi? Tuu peina tänne, tuu. Sinne. Mistä nyt löydetään yksi ylimääräinen pullo? Elä peina me koskee sinne. Elä me koskee sinne. Siellä on kiljua. Se on meidän ihmisten latsikat. Se joku mikä vittu se on. Näistä ihan vähän. Kohta otetaan täältä Pasin sammiosta. Voi kun se pullo on säkkiä tässä. Löysitkö sen assukka pullo? Ihanaa. Kohta meillä on taas. Niin. Saanko nyt mennä sinne suihkuun? Joo, mä tuun kanssa. Oota sekunti. Laitetaanko tämä pullo täyttymään? Hei. Näistäs nyt siitä. Niin tosta ron-ainikko vittu sulla on se. Kerro vaan. Niin aamun käytiin koireen vaan ulkoa, kun se kuorsasit niin kovaa, niin ei jaksa mennään kuunnella sitä. Enhän mä herättänyt sua. Ei, kun siihen herättää. Muuten vaan lähdin niin reippailemaan. Kahden tunnin yöunin. Reippailemaan? Niin. Meillä on kohta kuule... Tässä on 6 litraa, ei tässä on jo 3 litraa, meillä on 4,5 litraa kohta. Mennään jo. Ilo lientä. Meidän pitää odottaa, että toi tuolta tulee. Kohta tulee! Siis mitä helvetti se kuvannut koko ajan? Mä sanoin sulle sen. Emme kuulu. Voi. Meidän täytyy ihmisille näyttää, kuinka loppasuita me ollaan. Ei, kyllä. Mennä nyt sinne päin meidän rontin viereen. Noniin. Rontti on kiva. Rontti kävi kakalla tänä aamun. Niin. Mä laitan ton oven kiinni. Juu, mennään. Mut kun en mä nyt voi jättää tätä vahtimatta tätä. Että kun tää tulee. Mitäs vittuu siellä? Jos se tulee yli. Mitäs pedot? Oottis te nyt vihdoin viimein ruunut tulee toimeen, häh? Ne nukkuseen kahdestaan ja... Pena, tys tänne. Moi. Nyt täällä on mulla 2 kaveria. Niin. Ihani ootte. Ihanat varpaat. Ihana rontti. Me joudutaan varmaan tänään taas mierun tielle. Niinko meinaa? Mennäänkö me yläkertaan kohta? Joo. Ravitsevan suihkun jälkeen kun saadaan. Mun ei kyllä tekis mieli yhtään juoda, mut kai se pitää uhrautua. Kato nyt mitä tää tekee. Rapsuta sitä. Sitä pitää rapsutella. Niin kuin tätäkin pitää rapsutella. Moi. Lähdetään sinne rontti parturi tällä viikolla. Rontti. Lähdetäänkö parturi tällä viikolla? Rontti. Parturi. Me sovittiin, että me lähdetään rontikaa parturi tällä viikolla. Niin katsotaan, että kuinka hieno ananas on sillä tullut.
parturi. Ei penaa parturi. Mitkä siellä maistuu? Häh? Tää nuolee. Mitäs hyvää siellä oli? Häh? Moi kinua. Tällaisia lutusiks nää on. Kyllä meillä on hyvä ollut. Mm. Eihän meidän pitää onkohan, ottaa. Onkohan näillä näin hyvä olla? Näköjään. Söpöt varpaat. No ei oo. Kato nyt, kohta on valmista. Mennään suihkuun. Mennään suihkuun, kunhan mä saan tuohon korkin päälle. Siinä oli eilen sellainen, niin se ensimmäisessä oli sellainen kiva kirpeä tunnelma. Mutta ei ole kirpeästi tunnelmista mitään vielä. Siis toi kilju, eikä kun siis samppania. Mikä helvetti tää oli? Samppania. Mulla on ihanat kaverit, ne sanoo, että ei ole teidän tunteja. Sanoo, että vittu, se on kiljua silakkaa. Me sanoo, että samppania ja kaviaari. Kyllä. Missä on mun silmälasit? Osaisit sä kertoa? Se on hei sitten joka helvetin kerta tää sama leikki. Olisikohan ne tuolla? Ootko mä muka kömpinyt nukkumaan? Siis tarviiks mä nukkumiseen silmälasit? Niin. Mitä? Ronttikin sanoo, että kyllä tarvitsee. Nyt mun tarvii laittaa tää tänne. Tää mennäänkö me nukkumaan? Sulkuja kyllä. Eikö et me lähdetä juomaan? Jossain sä sanot sen oikein yhtään mieltä. No, se jos herätit minut. Eiks mieli saa muuttua? Ai mieli saa muuttua. Nyt siinä on. Nyt siinä olisi taas kuule meille. Mihin me joudutaan? Alkoholisti. Meidän pitää Vaminassa mennä sit sinne. Niin, just meinasin. Ihan vaan. Kato, tämä meinas tehdä mulle. Nyt loppu pianon soittaminen. Mihin tää perustuu, että tää irtos tästä? Eikä tarvitse minulle soittaa, kertoo pianon. Millä vitulla tää on kiinni? Lähetään tonne ylös, täällä on vaarallista. Ja tiedätkö, mitä tuolla sängyssä ei saanut yhtä hyvä tunnetko? Kato! Täältä irtos. Onks tää nyt sellainen merkki, että mun pitäisi alkaa laihdutuskuurille? Nyt mulla ei oo penkkiä, palli puuttuu. Tää on kuulkaas vaarallista.